No ainakin tämä jälkimmäinen on ihan mielenkiintoinen. Kyllä tässä tulee konkreettisia asioita, mitkä on niin hyvin lähellä vuoden kahden päästä kaikilla meillä oikeastaan tulossa. CVn tekemistä ja muuta tämmöisiä työelämän kysymyksiä sun muita mietitään niitä. Niin se on varmasti näillä ainakin, mitkä ei ole hirveän paljon työelämässä ollut niin ihan hyvä. No omalla kohdalla ainakin, että saisin vähän niin muistikuvia muistijälkeen näille mahdollisille tuleville työnantajille. Että muistaisivat naaman ja vähän, että minkälainen henkilö on, mitä voisi osata. Ja sitä kautta poikia näitä harjoittelupaikkoja tai jopa työpaikkaa tulevaisuudessa sitten. Opin näitä työtä myöskin. Kannattaa miettiä just ehkä omia vahvuuksia varsinkin ja sitten, että millä tavalla saisi kontaktia siihen työnantajaan. Ja ottaa totta kai niistä tulevista työnantajista ja heidän yrityksistään vähän selvää, että mitä kukin tekee. Niin voi ottaa suoraan täsmäkysymyksiä, että millä heti työnantaja huomaa, että nyt on henkilö on ottanut selvää, että mitä me tehdään, on kiinnostunut selkeästi. Niin heti muistaa varmasti paremmin, että tämä oli ihan kiinnostava yksilö. Voisi olla hyvä työntekijä tulevaisuudessa. Vähän ehkä kertoo ainakin, että mitä hyvät tekee niin oikeasti konkreettisesti tekevät, koska ei kaikista firmoista nettisivun kautta saa selvää, että minkälainen se työympäristö on, mitä siellä oikeasti tehdään. Että siitä näkee, että hyvä valistaa tämmöisiä tuotteita, tehdään on tämmöisiä palveluita, mutta ei sitä saa selkeyttä, että minkälaisessa työympäristössä on. Onko se avokonttori, onko siellä paljon ihmisiä, minkälaisia ihmisiä siellä on töissä, onko ne työtehtävät siellä hallissa tai jos se toimistossa pelkästään, ollaanko paljon kentällä, kaikkea tällaista ehkä. Että mikä näitä mahdollisia tulevia työntekijöitä voisi kiinnostaa sellä tavalla oikeastaan. Se on jonkinlainen motivaatiopuhe ehkä. Ja millä saa tavallaan konkreettisia esimerkkejä. Vaikka jos on aikaisempi ollut tämmöisiä vastaavia tai vähän samalla tyylisiä, niin jotain, mitenkä on poikinut työpaikkoja vastaavaa tai yhteistyötä tai vastaavaa. Odotan innolla. Oikein kovasti. Mitä nopeammin, sen paremmin.